Voi olla totta. Antti, terve! Terve. Sä lähit peliin mukaan sentään. Kyllä. Luojan kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt, niin saatiin sentään edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Niin. Niin, kuka on kuvassa, tai ei kuka, vaan mikä esine on kuvassa? Olisiko kirja? Ei oo kirja, ei oo kirja. Joo. No, nyt älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin nyt pommita se kärkikymmenikö täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Onko sulla stringit? Ai mulla? Niin. On, totta kai. Mustat? Nahkaset, semmoset punaiset. Okei, heippa. Joo, hei hei. Ei ollut kirja. Tää on 25 €. Meillä on siellä Kimi, terve! Hallo jota hallo. Nalo. Mistäs päin Kimi oot? No kuule Helsingistä. Jaha, ihan lähimailta. Mä ajattelin, kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot jossain kaukana, no, mutta... on vähän huonot linjat. No ei se mitään. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä, toi on puuhöylä. Ei ole puuhöylä. No haista vittu sit. Hii.